pistää taas Kade hyökkäystä rakentamaan. Intala tullut, molemmat Intalat tullut. Jaha. Joo, se on just näin. Mun mielestä monessakin pelissä on ollut ehkä se, sitä havaittavista, että Kiistokin saa niitä paikkoja ja sitten se laukaus pitäisi olla niinku vielä parempi. Joo, tässä sen ja futsalissa ei juurikaan aikaa latailla sitä laukausta, että Intalakin näytti siinä, että nopea kärkkäri. Kyllä. Tarkkaan ei siinä maalivahti ehdi oikein reagoimaan. Kadu pääsee siihen väliin, niin sulla taistelee hyvin. Matikainen, Mäkiniemi. Lehtimäki nostaa hyvin pallon ja Nisulalta mahtavaa ujutus siitä längistä. Tosi. Tulee mukaan. Nyt Tonille saadaan kuitenkin pallo pelattua Intala vieressä. Se oli taitavasti. Tiennyt, että Pylkkänen pyrkii pelaamaan sinne Treisbeckille sen pallon. Joo. Monesti niin kuin näyttänyt. Pylkkänen yrittää kivipuroa löytää sieltä tolpalta. Se on vähän saman näköistä, mutta se maali niin kuin antaa sellaisen lisäboostin ja itseluottamuksen siihen. Joo, ja kun Kiistollakin just ei ole hirveästi onnistumisia nyt viime aikoina tullut, niin se maalien arvo korostuu, että se tuo semmoisen boostin, mitä on sitten vaikea saada, mutta. Taitavasti Laitinen. Noi. Noi, siinä hyvä. Se oli hienosti pelattu. Ethän sä tossa niinku juurikaan torjunta